Tervetuloa kotimaisen peliohjelman gamerin pariin. Mä oon Jarkko. Tontsa. Gamer Tontsa. Tonteri imitoi James Bondia ja kuinka ollakaan tänään meillä on pelivuorossa 007 Legends-peli, jonka piti juhlistaa Bondin 50-vuotistaipaletta. Ja voidaan kertoa, ei ole kyllä legendaarinen tämä peli. No ei juuri ollenkaan. On niin huono, että ei ole edes kannattaa. Hahmo elokuva Kankaala ilmeisesti täyttää tänään 50, ei tänään vaan tänä vuonna täyttää 50 vuotta. Sen takia pelitalo, joka teki ihan mainiot GoldenEye remakeit, sai työkseen luoda 007 Legendsia, peliä, jonka piti tuoda nykypelaajan kasvoille vanhoja klassikko Bondi-hetkiä videopelin muodossa. No, tämä kyllä kirjaimellisesti tuli pelaajan kasvoille ja semmoista lirinän ja lorinan kera. Ehkä vähän tuli jotain kikkaretta perästä. Niin, näin taisi käydä, mikä on erittäin ikävää, koska ennakko-odotukset, kun kuuli pelistä, ne oli ihan korkealla. Etenkin se, että mut myi saman tien se, että Oddjobia näkyy, että hei, Goldfinger-juttuja, helvetin makeita. Mun lempibond-elokuva kautta aikoin. Aikoinaan gamerissä on arvioitu Wiille GoldenEye remake ja siinä samassa myös Bloodstone 007 peli. Molemmat olivat erittäin mainioita tapauksia itse asiassa. Raine kuitenkin oli silloin kumppanina ja Rainella ei ollut minkäänlaista kiinnostusta Bondiin, joten... Oho, joo. Kumma jätkä. Kumma jätkä. Hyvä, että kuoli. Rest in peace. Joo. Tonter oli myös se toinen asenne. No, en ole mikään maailman suurin James Bond-fani, mutta kumminkin kattonut käytännössä tänne 2000-luvulle asti kaikki Bondit ja aika moneenkin kertaan. Lapsuus alkoi sillä, viattomuus vietiin, kun olin kaverin luona ja se oli jostakin saanut 007 ja rakastettuni. Spy Who Loved Me, mainio Bondi, Jossin ensin esiintyminen. Joo, ja no, mä olin kuullut totta kai Bondista paljon, että siinä on Bondilla on kaikkia ihmeellisiä häkkyreitä ja väkkyreitä. Ja penis. No ei se sitä, sillä ei kyllä ole. Tano on sillä, mutta sitä näytetä. Mutta mulle se rakastettu oli vähän semmoinen pettymys. Se, siis Roger Moore oli siinä ihan hyvä, mutta siinä nimenomaan sitä gadget-puolta mun mielestä ei ollut niin paljon. No, mutta heti ruveta miettimään, että puhunko mä paskaa äsken. Spy Who Loved Me. Moonrakerin jälkeen tuli se yksi, joka palautti takaisin tosikkolinjalle. Kyllä se oli varmaan Spy Who Loved Me, joka oli just niitä Josin ensiytyminen. Sen jälkeen tuli Moonrakeri ja sen jälkeen tuli se, joka palautti niin kuin vittävää muista leffojen nimiin. No anyway, mutta sitten mä en moneen vuoteen uskaltanut kertoa mun vanhemmille, että mä olen nähnyt yhtään James Bond-elokuvaa, koska Bondit oli, oliko ne K-15? No, olihan ne K-16. Vaiko niin, ja joo. Mä olin ehkä joku 7-vuotias. Mutta jostain syystä sitten me käytiin aina silloin tällöin Posiolla, kun äitin suku on sieltä Posiolta. Posio. Joo. Oltiin siellä viikonloppuja ja elettiin sitä aikaa, että R-kioskista pystyi vuokraamaan VHS-naureita ihan. Koska kyllä, moviebox. Joo, VHS-nauhuritkaan ei ollut niin yleisiä, niin siihen aina traditioihin kuului, että iskä vuokrasi aina joku Bondin ja me vuokrattiin yksi tai kaksi Disney-piirrettyä. Mm-hmm. Mutta totta kai ne Bonditkin sitten tuli katsottua ja sillä lailla sitten aina joka kerta vuokrattiin eri Bondia, hiljalleen sitten tuli katsottua kaikki Bondit läpi siinä. Osa oli parempia, osa huonompia. Minun suosikki Bondini on totta kai Sean Connery. Totta kai. Se on itsestäänselvyys. Niin, jos on jotain muuta mieltä, niin
Se on väärä mielipide. No ei ole väärä mielipide. No ei, monet sanoo, että Moore on, 80-luvun syntyläinen Moore on monelle erittäin oikea, mutta mulla on myös Connery on se ainoa oikea Bondi, ja etenkin justin Goldfinger on se, joka kulminoituu kaikki, mikä teki Bondin aikoinaan. Se oli humoristinen, oli kekseliäitä, pekottimia ja mukaiset tempava viihdyttävä action-juoni. Mutta sitä mä oon miettinyt monta kertaa, että vaikka nyt lapsena ei hirveän paljon mistään ymmärtänytkään, mutta sitten kun nähtiin tämä, mikäs se nyt on, missä on George Lazenby? On Her Majesty's Secret Service. Niin, hänen maistelijansa salaisessa palveluksessa. Joo. Niin, voi herra jumala, että se oli huono, tämä Lazenby näyttelee. Se oli niin pökkelö, että... Vanhempana se on maa ihan toista mieltä ollut. No siis saattaa olla. Monet on sanonut, että ne, jälkikäteen siis vanhempana katsottuna se ei ole niin huono, mutta silloin lapsena hän tuntui, että Sean Connery ja Roger Moore rinnalla, no se oli, elehteminen oli tuota luokkaa. Mä en vaan saa päästä, että mä et saa, että mikä se Moonrakerin jälkeinen Bondi oli. Mä tiedän, että siellä kommentissa joku rääkyy, jos mä oon väärässä, mutta niin joo. Pointti on siinä, että niin aikoinaan se ei liity mitenkään peliin. Puhutaan Bondista, on hauska. Niin, tää on vähän kuin muun tohkeri. eli mä vaan sitä Jossia oli kahdessa elämässä ja Moonraker oli sitä vikana ja Moonraker meni niin yltiö meininkeihin, että sen jälkeen palaittiin koko franchise alemmaksi. Mutta vittu, kun mä en muista, mikä se Moonrakerin jälkeen leffa oli. Octopus tuli myöhemmin, sitten tuli View to a Kill. Bla bla bla, okei. Okay. 007 Legends lupaa paljon. Se tuo 5 pelattavaa chapteria heti kättelyssä. Joo, siis periaatteessahan homma alkaa niin tavallaan tämän uusimman Skyfall-leffan tienoilta. Joo. Eli Bond tappelee jossakin junan katolla jonkun tyypin kanssa, sitten joku sniper-tyyppi ampuu ja oho, se osuukin Bondia ja Bondi tippuu jokeen ja sitten se rupeaa kokemaan flashbackeja. Kyllä vaan. Ja nämä flashbackit on sitten niinkö näitä menneisyyden Bondeja. Ja. Mutta ensimmäisenä taas rikotaan illuusio. Miksi on Daniel Craig joka helvetin chapterissa? No se on selkeä juttu sen takia, että niin Daniel Craig on tämänhetkinen Bondi. Se mikä olisi voinut tehdä toisin on se, että niin jokaista mennyttä Bond-juttua ei olisi päivitetty sinne 2000-luvulle. Eli olisi pitänyt kuitenkin, vaikka Daniel Craig olisi pidetty Bondina, olisi voinut pitää kunnioittaa niitä aikaansa aikakauden tuotoksia, koska niin kuin tässä kuitenkin on valittu 5 leffaa, 5 eri Bondia. Connerin ajalta on Goldfingeri, sitten on se Lazenbyn maistetin palveluksessa, sitten löytyy Moorelta löytyy Moonrakeri, Daltonilta löytyy Lance Kill, Brosnanilta löytyy Die Another Day, aivan hirveä paska, yksi paskimmista Bondista ikinä. Ja Daniel Craigin hahmo on tuotu näihin kaikkiin, ja valitettavasti ei kauhean hyvällä tavalla ole tuotu häntä ja myöskin alkuperäisten teoksien, no puhun niistä hyvistä Bondeista, alkuperäisten teosten tunnelma on rikottu ja tilalle on tuotu täysin tyhjänpäiväistä FPS. Tämä on Call of Duty James Bond on. Edition. Mm. Siis tämä on ensinnäkin niin kuin rakennettu täysin sen 007 GoldenEye remakein päälle, joka vissiin käytti sekin niin kuin kodin moottoria, ja tässä varmaan niin kuin yhdessä chapterissa Bond tappaa enemmän väkeä kuin niissä elokuvissa oikeasti yhteensä, mikä niin kuin on sellainen, että no joo, Bond on tämmöinen kaikki vaan matalaksi, ja siinä se. Se on se niin kuin pelillinen elementti. Tässä on Bondilla on vaihtoehtoja edetä leveleissä vaikka kuinka paljon. Se voi olla se, että sä yrität hipsiä, mutta se on oikeasti vain keinotekoista harhaa tässä pelissä. Jos sä yrität hipsiä ja tainuttaa vihollisia jonnekin, että kun ei huomaa mitään, niin se ei kanna yhtään mihinkään taktiikkaa, koska viholliset jää lojumaan paikoilleen ja toiset vartijat näkee ne sitten, ja jokainen niin kuin parin jutun jälkeen päätyy siihen, että sä rynnit jokaisen vitun chapterin läpi konekiväärit laulaen, joten se tekee sen, että sun on aivan turhaa se lähteä yhtään mitään hipsimään. Tähän pelissä löytyy myös hetkiä, jolloin sun on pakko, on siis pakollisia sellaisia muutaman minuutin chaptereita, että sun pitää vähän hipsiä ja tainuttaa niitä, mutta ne on niin yhtä tyhjän kanssa. Että... Joo, ei ole mikään Dishonor tämä peli niin stealth-osuuksien suhteen. Ei ole Deus Exääkään tämä peli ollenkaan millään tavalla. Että, niin tämä on niin surullisella tavalla tuotu nykypäivän nuorisolle siitä, miten ne tykkää pelata.
kuten mä mainitsin, pelejä löytyy 5 eri kaudesta, ja tuota, niin joitain niistä mä odotin ihan vaan, itse asiassa Moonraker-pätkää mä odotin vaan Jawsin takia, eli tämä rautahammas Richard Kiel pahiksen takia, koska siitä on lapsuudesta parhaimmat muistot. No, rautahammas oli kyllä kieltämättä semmoinen Bond-pahis, jonka mä tiesin etukäteen ennen kuin mä olin nähnyt niin kuin näitä Jawsin sisältäviä leffojakaan. Mutta oliko tässä pelissä sitä söpöä tyttöä sitten? Riippuu kumpa. Ai sitä Moonrakerin silloinlaista päästä tyttöä. Juuri sitä. Nope. No niin. Joo. Ei, se ainut hyvä asia vietiin pois. Se, että pelissä on Jaws, antoi odotuksia paljon ja onneksi Jaws antoi yhden pelin harvoista valopilkahduksista. No oho, kerropa kuva siitä. Siis se oli koko pelin paras kohtaus. Eli lapsuudessa mä pelkäsin sitä, miten iso Jaws on. Eli joko se oli se leffa, jota mä en muista sen nimeä, tai se kerroin sen väärin, mutta mun mielestä se on Spy Who Loved Me-leffassa junakohtaus, jossa Jaws on mukana. Että se on siellä yhdessä hytissä piilossa, ja ne painii siellä Mooren kanssa siellä jossain. Se on aivan jättimäinen koko, kun se naama, se pitää kädellä näin Moorea naamasta ja kaikki on aivan jättimäistä. Ja just niin, että ne yllätysepisodit, kun niin jättimäinen kaveri on siinä sun edessä, että sä pelästyt sitä, niin tähän peliin se yksi ainoa kohtaus oli tuotu helvetin hyvin. Eli pieni spoileri, kun peli on muuten FPS:ää, että sä rynnit ja ammut ja tyhjennät alueen, ja sitten se oli rauhallinen hetken, hei, lähdetään eteenpäin. Niin sitten niin kuin se paras kohtaus pelissä on se, että niin Moonraker maisemissa oot ampunut kaikki, lähdet ovesta eteenpäin, ovet aukeaa, sulla on edessä iso rintakehä. Oho. Sä katot ylöspäin ja se on Jaws, joka hymyilee sua ja lyö sua nyrkillä päähän. Ja se oli sellainen, että niin, mulla tuli tismalleen se fiilis kuin lapsena, että miten pelkäsin Jawsia. Se oli sellainen yllättävä episodi. Mä en osannut odottaa, että se tulee niin hyvin otettu peliin, kun se peli on niin vitun paska. Niin tällainen yksi kohtaus pystyy oikeasti helvetin hyvin tuomaan siihen pieneksi hetkeksi valopilkahdukseen, koska se hahmo on yksi muistettavimmista Bond-pahiksista, mitä on ollut. Ja se oli hieno hetki, mutta sen jälkeen peli oli oikeastaan lopussa. Koko 5 tunnin kampanja meni ihan vituiksi, koska 4,5 tuntia joutui odottaa tätä kohtausta. Sitten se oli niin kuin koko peli oli ohi periaatteessa siinä vaiheessa. Paitsi ettei se ihan täysin ole ohi, koska tuossa levyllähän ei tule sitä viimeistä chapteria, eli sitä Skyfallia. Joo. Mukana se pitää sitten ladata etukäteen erikseen. Se oli tätä julkaista, se oli tullut kyllä tosi hetken aikaa sitten. Tätä kuvattaessa Skyfall on ollut chapterissa varmaan 1,5 viikkoa tai tällaista. Joo, mutta tämä oli niinku sen takia, että ihmet ei spoilaantu siitä leffasta. Mutta aika erikoinen ratkaisu. No, mutta mä en ehtinyt testaa sitä episodia, mutta enpä. Ei varmaan jäänyt niin hirveästi kaipaamaan. En usko, että siitä olisi tullut yhtään mitään niin hyvää, että se olisi niin oikeuttanut koko tämän muun pelin. No kerropas tästä, kun Daniel Craig ei olekaan Daniel Craig, vaan aika joku George Lazenby laitettu äänen näyttelemään. Okei. Pelin markkina-arvot on ollut jonkin verran varmaan kohdillaan, koska siis mukaan on saatu aika moniakin näyttelijöitä, jotka on näissä pelissä esiintyvissä leffoissa esiintyneet. Muun muassa Moonrakerin tai pahis Dexter on tullut tekemään äänensä uudestaan. Myös sen pelin, myös sen elokuvan alkuperäinen Bond-tyttö tai Holly Goodhead on tullut tekemään äänensä. License to Killin näyttelijät, joku Felix Leiter, joka siinä näytteli, on tullut tekemään omat äänensä. Siis yllättävän paljon. Mä myös törmäsin netistä, että jengi on oikeasti hämätty siitä, että niin ne luulivat, että Daniel Craig oli oikeasti tässä näyttelijänä. Miten ne voi erehtyä tuommoisessa? Oli se ihan ok imitaattori, mutta pitäisi ottaa huomioon, että niin Daniel Craig on ihan osaava näyttelijä. Ja tässä näyttelijä on sellaista tällaista. Ja niin se ei ole kauhean. Artikulaatio on gamerin luokkaa. On, joo, no paitsi konsonantit on vähän vielä epäselvempiä. Mutta sitten niin Juni Dench on messissä myöskin. Ja jotkut erehtyi luulemaan, että tässä on kaikki hyvin, ja jotkut, vittu, oliko se Game Trailersissa, niin kun otettiin vinkki, että Richard Kiel, eli Jawsin näyttelijä, olisi tullut niin kuin, tekemään oman roolinsa uudestaan, mutta ei se puhu koko vitun pelistä yhtään mitään. Niin. Ja onko se ääni näytteli itseään. Joo, kyllä. Ja eikä nämä niin kuin, tekniset ongelmat niin kuin, tähän niin kuin, suinkaan lopu, että siis tämä on aika rupisen näköinen. Pleikkariversio jonkin verran reppeili. Ja erittäin paljonkin. Itse asiassa Moonraker, niin. Die Another Day -kohtauksessa yksi paskimmista Bondista, kuten aiemmin sanoin, samoin jääpalat sen luona. Ja siinä niin ihan sen chapterin alkuvaiheessa niin tapahtuu sellaista repeilyä, että mä olisin jättänyt hetkinen, että oliko tässä leffassa joku kohtaus, että oliko maanjäristys tai jotain.
mutta ei ollut. Ja tota niinku siis mä en niinku siis oli, että hetkinen, mitä helvetissä, siis niinku tapahtui pari kertaa, mutta nyt olis mistannut jotain, että et, mutta ei siinä ollut, se oli vaan repeä, se oli erittäin paha aaltoileva repeä periaatteessa. Ja tota niin ihan hirveetä meininkiä muutenkin, periaatteessa muutenkin tota niin pelihän muuten on FPS aika paljon, mutta sinne on tuotu justiin License to Kill ja Die Another Day, ja itse asiassa On Her Majesty's Secret Services-leffassa oli myös kulkuneuvolla etenemistä. Jälkimmäisessä siis On Her Majesty's oli suksilla mentiin eteenpäin, joka oli vittumainen leveli, mutta sitten License to Killissä ja tuota niin, Die Another Dayssa oli autolla ajelua, joka oli siis ehkä kumisimmat autot ikinä. Okei, eli... Joo, paskaa. Paska. Ja tota, muutenkin, niin kuin, että niin hölmöyksiä löytyy niin paljon, aseet tuntuu kaikki niin vitun lussuille paskoille. Tää sun Walter PPK-meininki ase, mikä sulla on niin kuin parhaimmillaan. Okei, kentillä saat uusia aseita ja totta kai konekiväärillä pystyy tuhoamaan ihmisiä erittäin paljon. No sillä ei edelleenkään ole konekiväärä, sillä on korkeintaan rynnäkkökiväri tai konepistooli. No mikä vitun väli sillä on, mutta joku sillä on paljonkin väliä. Ampuu sarjassa rekyliöön ja mutta ne on lussuja perseitä ja tota niin... Kentällä sitten niin kuin, tavallaan, jos sä niin kuin ammut sillä niin kuin Walter PPK:llä, niin se joudut periaatteessa sillä pystyllä about 8 kertaa ampumaan viholliset, se kuolee. Mutta sitten esimerkiksi tässä lansista killin ajovaiheessa sä ammut 2 kertaa panssaroitua autoa sillä samalla asemalla se räjähtää. ja siis aivan niin kuin, ja nämä leikatut kohtaukset muutenkin on sellaisia, niin kuin ne yleensä on sellaisia, että Bond menee autoon, ajaa yhden mutkaan, se auto kaatuu taas. Ja taas, siis se on niin kuin aivan uskomatonta persepaskaa tästä löytyy, sillä että niin jumalauta Bond, sä oot yllättävän paska jätkä. ja tota, mä en edes halua, siis okei. Mut vihollisilla on sentään niitten leffojen oikeet puvut päällä. No se oli sentään tuomassa tunnelmaa, niin kuin, että joo, mun Goldfinger henchmeneillä, jota tulee spawnantua jatkuvasti, niillä on samat vaatteet päällä. Joo, siis tässä on just se Call of Duty-pelien perusklisiet, että mennään checkpointtiin. Jos et pääse checkpointtiin, sieltä tulee loputtomasti vihollisia. Kun joo. Se oli, siinä oli just niin tämä hetki, että sä yrität siinä sitten pelikentätiimelyksessä jotain häkkäröitä tai tietokoneita, kun jatkuvasti spawn ei pysähdy missään vaiheessa, vaikka sulla on hetki, yrität hakkeroida jotain tietokoneita, joka vaatii sen kentän. Ja Sony Xperia puhelimella. Oli muuten. Kaikillapa sellainen varmasti onkin nykyään taskussa. Lumia ei ole enää yhtään mitään. Ja tota siis, jopa mä näen sen, että tämä on teknisesti saatanan huono. Totta kai, pomotappelut. No kerropa niistä vähän. Mua enää kiinnosta. Joo, mä siis okei, okay. Siis tässä siis niinku sitä toistuvuudesta ja niinku spawnantumisesta ja kaikki toistaa itteensä. Okei, okay. Välillä sitten niinku joitain voimakkaampia henchmenejä tai just niin Jossia tai sitten vaikka Daxteria tai sitten vaikka onko se siis Jack and Daxter? On, mikä ettei. Tota, niin laisesta killin tätä rupinaa, mä tähän näyttelijä, että käy vastaan tappeleen. No vittu, kaikki sama. Elikkä se meininki on se, että niin jos sulla alkaa tappelu sen tyypin kanssa, niin tota, ohjaimella se peli kertoo sulle jopa sellaisia quick time eventtejä. Että niin, joko lyöt R-llä ylös tai R-llä alas, ja, tai L-llä ylös, L-llä alas. Aina jos tulee vapautua joku paikka kyljestä niin sanotusti. Ja tota niin, sit se niinku, ne hahmot, on tälleen, ja ne liikkuu näyttää sieltä kumiukot, se on sieltä kylkeen, ne venähtää silleen oudosti. Ja sitten, okei, sitten tulee tauko, kun saa sen ekan energiapalkin pahikselta loppuun. Sitten ne ottaa käteensä jonkun vitun pampun, sitten sun pitää kerran väistää niitä ja jatkaa taas sitä samaa juttu, tai rämpyttää X, että saa sen jutun, ja sitten taas uudestaan toista. Siis niin mielikuvituksen tota roskaa. Koko vitun tappelusysteemi, että siis se tapahtuu jokaisessa chapterissa ja Blofeldia veli turpaan saatana siinä samalla tavalla. Blofeld, se oli se kissan silittäjä tyyppi ja sen kanssa joutui kamppailemaan niin kuin kaksi erää silleen, että se oli vaikka yhtäkkiä joku voimakas. Pitikö sitä kissa vastaan tappaa? Kissa valitettavasti ei ollut siellä hiihtohississä messissä ollenkaan. Siis tää oli tuskaista meininkiä, niin kuin sitä, että niin hei, nyt jumalat on Bondin synttärit, 50 vuotta, ja tällä tavalla vittu, te niin kuin tahratte sen hienon puvun iskemällä, kun on 50 vuotta synttäri kakun sen naamaan, että vittu kuiva pesu joutuu menemään, satana, koko vitun Bondi. Mutta tässähän ei ole pelkästään yksin peli tähän laitettu, moniin pelikin mukaan. onko se jotain muuta kuin räiskintää? No ennen kuin mennään monipeliin, niin kerrotaan, että joo, okei, jokaisessa levelissä on myös lisäpeluarvoa tuo, että sun vittu pitää löytää sellaisia vitun pieniä välkkyviä muistitikkuja, jotka tuovat biografioita ja unlockkaa bonusahmoja ja tällaista. Ja kiinnostaa ihan helvetistä. Ei yhtään. Ja tota, myöskin niinku challenge modeja löytyy, että se pystyy niinku silleen, niinku, no joo, no se on challenge mode, että niin
katsotaan paljon sun kestää aikaa, kun se tietyllä tavalla tietyt haasteet vielä etkään tulosta läpi. Mutta sitten on siellä nettipeli, koska tämä firmahan on tehnyt nämä GoldenEye-remakeit, GoldenEye, joka tunnetaan nettipelin edelläkävijänä periaatteessa, että niin, tai kimppapelaamisen hauskimpana, niin totta kai odotukset oli ihan kohdillaan. Ja siis periaatteessa sitten kun sinne päästiin nettipeliin, niin, niin kyllä mä sain sellaisen tiimin kasaan, että niin mulla oli ihan hauskaa. Etenkin kun se nettipeli on sitä, että niin sä pystyt valitsemaan Bond-hahmon niistä leffoista, eli siellä voi olla niin kuin, mä pelasin itse Jossina. Sitten siellä voi valita niin kuin Live and Let Die-sta tämän yhden voodoo-papin, jolla oli valkoinen vaatte, joka ei siis pelin episodi ollenkaan. Kenties tämä on joku merkki siitä, että niin, ehkä niillä on ollut suunnitelmista tuoda jotain lisää episodeja myöhemmin peliin tai tällaista. Koska kuitenkin Bond franchise sisältää aika monta leffoa, josta voisi tuoda niin kuin, kohtauksia. 25 muistaakseni. Niin, mutta että, niin, ja sitten siellä, niin siellä voi pelata näillä pelissä unlockatulla hahmolla plus myös extra hahmolla muutenkin. Niin totta kai mä tein taas jarkkumaisen tempun ja menin sinne nettipeliin ja testasin sen meiningin, että yksin kaikkia vastaan. Koska mä en halua edelleenkään mun taidolla tuoda yhtäkään tiimiä alas tai häviämään saada sitä, että niin muista niin yksin yhden puolesta. Toimi ihan sulavasti, mutta ei ilmeisesti kaikilla, koska hahmoja löytyi kentältä, jotka oli jäässä siellä näin, ja niin sain helpot tappopisteet sitten, kun niitä on päähän siellä. Mutta oli jotain 8-12 pelaajan eriä, ja pelimuotoja löytyi useita. Mutta kiinnostiko sua oikeasti? Nyt kiinnostaa, kun mun nettipeli ikinä oikeasti. No niin, hyvä. Niin. Okei, no monotonista paskaa, kuten on sanottu moneen kertaan. Joo, kyllähän sitten ulkoasultaan Goldfinger muistuttaa Goldfinger-hahmoa, ääneltään ei kyllä yhtään. Jopa sitten kuitenkin pienet hahmoanimaatiot on tehty erittäin hyvin, kuten esimerkiksi Benicio del Toro, vanhakas näyttelijä nykyään, oli sivuhahmona Licensed to Killissä, niin, niin sekin on animoitu erittäin selkeästi taustalla silleen tässä. Eli johonkin on yritetty panostaa tässä, mutta myös peli MyGamerin Facebook-ryhmään otan sen yhden kuvan. Identtisiä kaksosia pelissä riittää. Die Another Day -levelistä, siellä ollaan siellä baarissa, niin vittu! Sasinpa lantin joka kerta, kun näkyy identtinen kaksikkopari. Siellä oli jatkuvasti niin, niin samannäköisiä hahmoja vierekkäin ja tiheeseen. Siis se oli niin ankeen näköistä, niin kuin, että niin yrittäkää nyt. Että kai te voitte jotenkin niin sirotella näitä hahmoja eri puolelle, muuta kuin laittaa niin kuin kaksi samannäköistä paria vierekkäin. Surullista, erittäin surullista meininkiä. Ääninäyttelystä puhuttiin jo aiemmin ja 007 Legends rupeaa täyttää pikkuhiljaa kaikki surullisen pelin kohtaukset. Ainoastaan se yksi hyvä kehti oli se Jossin ensi kohtaaminen, ja se ei kanna kauhean pitkälle valitettavasti. No miten sä rankkaisit tämän kaikkien James Bond-pelien joukossa? Niin, no muutenkin. Miten sulla on muuten? Siis, joo, palataan tälle niin alkuspikkeihin. Onko sulla James Bond-pelistä? Esimerkiksi GoldenEye, oliko sulla koskaan tuttua? Mulle GoldenEye ei ole millään lailla tuttu. En ole pelannut sitä sillä Nintendo 64-osella, en ole pelannut sitä Wii-uudisversiota, en ole pelannut sitä nykykonsolien versiota. Niin. Joo. Mutta olen pelannut Commodore 64:n A View to Killia. Oliko se tekstipohjainen vai oliko se? Se oli toimintapeli. Se oli toimintapeli, joo. Okay, joo. Ja mitähän muita Bondipelejä silloin 80-90-luvulla tuli? En muista, mutta käytännössä paras on ollut toi Quantum Solace, mikä nyt sekään ei ole todellakaan missään nimessä erityisen hyvä peli. Ei, kuulemma se on hyvä. Kodin moottorille rakennettu räiskintäpeli, jossa oli vähän, no, joo. No en sano mitä siinä oli, mutta paskapeli 2-5. Joo, mutta 007 Legends itselle on kyllä ollut aika monen vitomainen pettymys. Mieluummin edelleen otan Wiin esiin, tai kohta Wii Uun, se on muuten ihan kohta mun kätösissä, niin ja pelaa sillä sitten, jos mä haluan jotain Bond-kokemusta. Että niin 007 Legends, mä odotin tätä peliltä hirveästi, eikä ole kyse siitä todellakaan, että ennakko-odotukset on liian iso, tää peli on vaan paska. Mä mieluummin nautin siitä Blu-ray-boksista, jossa on kaikki Bondit. Joo. Ah, joo, se vielä, että niin, peli muuten asentaa itseensä kovalevyllä jonkin verran. Niin. Ja, mutta siitä huolimatta, että kuolepas kerran kentällä, niin se joudut odottaa noin 25 sekuntia. Ai niin, ja checkpointit oli ihan ja checkpoint taas oli päin vittua. Joo, joo. Ja siis, jos sä kuolet, ja sitten, että, niin, se lataa hetken aikaa, sitten se kysyy, niin, että niin, palaatko menuun, vai lataatko viimeisen checkpointin, ja sitten kun että niin palataan edellisen checkpointin, niin sitten kestää sen 25-30 sekuntia, että se lataa sen kohtauksen uudestaan. Ja se on niin kuin, aika helvettiä, etenkin gamerin kuvaustahdella, etenkin millä tahansa pelillä, jos sä pelaat sohvalla ja haluat pelata. 30 sekkaa on yllättävän pitkä aika istua hiljaa. On.
Ja tässä vaiheessa, jos joku katsoi sitä, ei arvannut, niin minä en ole pelannut tätä peliä. Tonteri kieltäytyy pelaamasta. Mä kieltäydyn pelaamasta. Mutta tota, niin mä halusin, koska mä luotin sen verran, että se olisi ollut jotain hyvää, mutta valitettavasti James Bond, sä petit mut pahemman kerran. Jos tarjot mulle pullon Bollinger champagnea tai edes yhden kuivan Martinin sekoitettuna, ei ravistettuna, niin voin muuttaa arvosanaa. Eikö se ole juuri toisinpäin? Ravistettuna, mutta ei sekoitettuna. No, mutta se onkin sille vaikeaa sitä tilata sitä, koska niin sekasin tämän pelin paskuudesta. Mutta jotain sellaista, niin 007 Legends, helvetin ikävää, mutta sä oot huono peli. Puh.